tässä. Näyttää ihan vauvan kakalta tää maapähkinä voi. Ulkona on aivan ihanan näköistä, aurinko paistaa, siis meillä on tuo ikkuna ihan huulussa, niin se aurinko näyttää tuolta, tuolla. Pakkanen kirii. Mulla on ruoanlaitto täällä meneillään, vuoka valmiina. Tossa vähän sipulia, kananmunia, valkosipulia. Pakkasesta on otettu juuston kanta, on hyvä raastaa vähän jäisenä, on helpompi. Jauhelihaa ja makaronia ja tästähän tulee makaronilaatikko. Mä näin yksi tubettaja, sillä ei ollut kyllä muumilautanen, mutta tämmönen vastaava pikkulautanen. Ja mä oon meinannut heittää tän roskiin, niin mutta monta kertaa tai antaa johonkin myytäväksi kierrätyskeskukseen, että mitä hemmettiä tällaisella voi tehdä. Kunnes mä näin, että se yksi tubettaja, niin sillä ei tämmönen vastaava mallinen pikkulautanen. Ja se kokkaili tälleen ruokaa näin ja sekoitteli tälleen näin ja se laittoi kauhan tohon. Siis wow! Ihana aha-elämys, että okei, tuolla on joku tarkoitus. No, en minä tiennyt. Mut nyt tiedän. Enkä mä tiedä, onko tosi oikea tarkoitus, mutta oikein hyvin toimii tossa, niin pöydät sotkeena. Uunihan mulla onkin jo lämmin. Täällä on hiillos vielä. Mä työnnän sen tonne ihan taakse tuo hiilloksen, ennen kuin mä laitan ton vuuan tänne. Pippurikermaa laitan tällä kertaa makaronilaatikon munamaitoon, koska tässä menee päiväyskohta. Ja se tuo ihan hyvää makua. Mä oon joskus käyttänyt sellaista kuin joku sipulikerma vai mikäköhän se oli, niin se on kanssa hyvää johon munamaitoon mausteeksi. Laitan mä sinne suolaa ja vähän, en mä paljon muuta kuin laitakaan. Jos jääkaapista on Philadelphia tai jotain tuorijuustojämiä, niin kaikki vaan sekaisin tuonne. Meillä ei oo, kun me ei käytetä sellaisia. Aurajuustoa laittaisin, jos itse sen mä voin laittaa, koska lapset tykkää siitä. Ja mä en taas voi syödä sitä niin kuin kylmänä, vaan se pitää olla kuplina. Joo, no, mutta ei ole aurajuustoa. Täällä on liha kypsä. Tänne ei ole mikään semmonen video, että näin teet makaronilaatikon, vaan teen tänään makaronilaatikkoa ja se nyt ohessa tässä valmistuu. Mulla ei ole mitään punaista lankaa tälle tämän päivän videolle, et ku mulla on iltapäivällä menoja tuonne kylille ja ei mulla ole niinku sen kummempia tänä päivänä. Ruuan laittoa, tavallinen päivä kotona. Mitä some on opettanut mulle ruuan laittoa, uusia temppuja vanhalle akalle, niin mä aina niinku, mä jostain syystä opin nuoruudessa varmaan kotoa, että kananmunat rikotaan niinku terävää reunaa. Sitten mä oon kattonut tuossa kaikenlaisia somevideoita ja muita, niin pöytään. Tää on paljon helpompi. Tää jotenkin tänne ei niin herkästi mene palasia tänne mukana. Et jos joku on yhtä tyhmä ollut kuin minä, niin aina voi oppia uutta. Alright. Sitten munamaito tänne sekaan. Täällä on kyllä ihan pikkasen tänne nyt lisää. Näinhän ei varmaan saisi tehdä, mutta mä nyt joudun tekemään näin. Mä vaan työnnän nyt noin tuonne. Mä saan ihan just joudun laittaa peltiä vähän kiinni. Se onkin aika painava. Se vaan laitetaan tänne ja se on siellä. Sitten sitä pitää vähän siirtää ja kääntääkin välillä. Mulla on semmonen fiilis, että mä haluaisin mennä tyhjentää sitä pyykkitelinettä eilisen jäljiltä. Mä jo vähän otin sitä pois. Sukat oli kuivia ja semmoset pienimmät oli kuivia. Hupparit oli vielä vähän kosteita ja wow. Täällä tuntuu liikettä. Kaikohan olla nälkä hänelläkin. Kello on vartin yli 12 ja
mut loppuu puhti ihan justis. Mä laitan nyt kahviveden poriseen ja syön vaikka banaanin tai jotain ja istun alas. Mitäköhän asiaa näillä koirilla on mulle? Ihana hymysalli. Mä ajattelin nyt juoda tätä kahvia ja istua tässä nyt ihan vähän aikaa, että mitä ikinä haluuttekin, niin joudutte nyt odottaa. Mä leikkasin koireen kynnet äsken. Tuossa ohi menne vielä, ennen kuin istahdin alas. Kanavallehan on tullut siis uusia tilaajia. Tässä viime päivinä on semmonen ryöppy. Kiitoksia teille. Ja mä oon siis raskausviikolla 19, tässä odotan 6 lasta. Mun 2 on jo aikuisia ja ensi syksynä 3, että sit on vaan 2 alaikäistä. Joista toinen on nyt 13 ja Laura on 4. Oon tässä kotona, koska mä paloin loppuun työelämässä vuorotyössä syksyllä. Ja. Mä tehtiin makaronilaatikkoa. Laura sanoo, että maha murisee. Kello on nyt 2:15, eli se olisi ollut se oli varsin yli 12. Se 1,5 tuntia täällä leivarissa tää laatikko. Mä oon kerran tän kääntänyt ja katsonut, että se ei kuiva ihan liikaa. Ja tätä tirinä kuuluu. Jei! Mä nyt otan siitä sitten Lauralle. Samalla näet, kun se kipsää. Kyllä se näyttää ihan hyytyneeltä toi munamaito. Katsotaan. Laura syö tänään prinsessalautaselta. Ja katsotaas. No, ois tää nyt vähän paremminkin voinut olla hyytynyt. Mutta onhan nää silleen kypsiä nää kaikki aineet. Takaisin uuni. Vai! Laitan hetkeksi tän takaisin. No, mun mielestä tää saa vielä olla, mutta ei sen haittaa, vaikka sä sitä jo otit. Mä työnnän vielä vähän peremmälle. Kyllä se niinku tirisee, että se on kuuma kyllä. Laura haluu mehua. Ja mä oon niin kade edelleen tästä yksisärvis mukista, pillimukista. Mä siis oon tässä haaveillut tämmöstä pillimukia, niin ainakin joulusta asti. Mä join oppuun mehut tähän. Siis sä joit jo sen vai? Joo. Vähän on siellä ruokaa. Hyvä, että maistuu. Hienoa. Se on toi pasta. Sitä Laura syö. Laura syö mielellään 2 asiaa. Pastaa ja pizzaa. Mä tykkään pipsasta. Pizza. Mä tykkään niistä. Sulle pitää alkaa jotain kielenhuoltoa kuule tekemään. Mulle kans. Ja siis mä en jaksa tehdä salaattia. Mulla on ihan nyt puhti loppu. Kello on 2:15. Tuntia varttia pitää olla, siis mulla on lääkärille aika 15.30. Minä tulen sinun kanssa. Tule minun kanssa vähän pötköttää. Äiti pitää laittaa kello soimaa. Meidän pitää 3 lähteä, niin ei tässä kuule kuin 15 minuuttia aikaa huilata. Koirat pitää käyttää ulkona ennen kuin lähdetään. Mitä mä sanoin? Mulla ei niinku liiku ajatuskaan, mä oon niin puhki. Mä en saanut unta taas viime yönä, kun mä stressaan tuolla lääkärissä käyntiä, että otetaanko mä tosissaan taas, että mä en oikeesti jaksa. 14.30. Otetaan 5 minuuttia lisää. 14.35. 25 minuuttia aikaa valmistautua lähtöön sitten. Joo. Yes. No niin, otetaan pikku nukosit. Se vaan peittää. Joo. Näin. Ai. No niin, nyt pitää olla hiljaa lättää silmät kiinni. Kylläpä on levännyt olo. Ei yhtään. Ei Laurakaan ehtinyt edes nukaa. No niin, nyt pitäisi sitten nousta ylös. Ja mä nukkuin No etkä nukkunut. Vie koirat ulos ja
hakee auto lähemmäs. Niin äiti kävi. Ja niin, äiti piti laittaa sun hiukset, mutta no kai mä ehdin vielä. Miksi äiti tää kävi? No siksi, kun mua väsyttää, että mä jaksa käydä töissä. Oikeastaan päällä semmonen 12-tuntinen epäsäännölliset työvuorot, niin melko vastuullista tehtävänkuvaa, niin mä en pysty. Mä jouduin muuten peruu sen joulualla ne terapiat, kun ei mulla ollut Lauralle hoitaja. Sitten mä sain äitiysneuvolasta niin puhelinnumero, että voi soitella tuohon omaan neuvolaan. Jos haluaa psykologille mennä jutustelemaan, mutta... Siis tämän kaiken hommelin päälle, mitä mun pitää tässä kotona niin tehdä tätä arkea, niin ei se niin auta, että mä vielä sovin jotain menoja. Että nytkin varmaan olisin hyötynyt niistä päiväunista oikeesti, mutta ei auta. Pitää lähteä, koska byrokratia vaatii sairaslomatodistusta just tänään. Hieno. Tää on puusepä takki, mutta kun tää on tämmönen, oliks tää jotain vaeltaja, semmosia takkeja, niin tähän on tehty siis tämmönen suomalaiselle miehelle tämmönen kaljamahavara, niin käy hyvin tämmöselle raskana olevalle naisellekin. Dirty City. Mitä? City work takiksi. Mä käyn laittaa pannuun vielä tulet tässä. Sitten mä haen auton lähemmäs ja lähetään. Niin me ollaan noin tunti pois, vähän reilu. Niin. Sitten mun ei tarvi kuin lisätä kerran puita tuonne puukattilaan, niin vuorokauden lämmitykset on tehty. En jätä tätä koko hommaa nyt sinne, koska vaan voisi illalla vähän chillata. Tää vaan toivoo, että tää syttyy kerrasta. Ei ole sytykän ruusuja ja ollut kaarnalla, anteeksi, tuohella sytyttämään, niin se on vähän kyseenalaista aina. Syttyykö se vai ei, kun tässä on aikaa seistä vieressä ja vaan. Siitä ne sytykän ruusut on kivaat, että 99% syttyy kerralla eikä tarvii ihan vahtimaan. Näin, tuohon noin ne ja vähän puuta päälle. Tulta perään. Toivotaan parasta. Tämä on ehkä se auto. Täällä pitää hiihtää tälleen, kun täällä on jää täällä alla. Tää ei kaadu. Jeesus, mikä päivä. Puuseppa tulee mahdollisesti perjantai iltana viimeistään lauantaina kotiin. Sitten taas helpottaa viikoksi. On raskasta. Ihan oli jo ennen raskauttakin. Aika työlästä. Silloinhan mä paloinkin tähän. Se työelämän yhdistäminen ja siis oma arje. Kuka arki on tällaista. Nen. Kello 14.50. 10 minuuttia aikaa pitää olla tien päällä. Laura pitää vielä pukea. Toivotaan, että toi syttyy oikeesti. Ainakin nyt tulee savu. Helpottais niin hirveästi tuota iltaa. Talo olisi lämmitetty. Toi kirito on pakkanen. Täällä on nyt kannattaa 8 astetta. Koirat kävi ulkona. Pitkä hiane puuttuu. Täällä on paita. Oota hetki. Letti laitettiin sulle. Niin, nyt on Lauralla paita päällä. Oho, mä olisin kompastua sinun. Oho. Muistin ottaa makaronilaatikon pois leivarista ja pelti on kiinni.
Joo, aletaan olemaan valmiina. Laitetaan sun lahke. Vainu ei raavi yhtään siellä. Voisitko ojentaa vähän? Kiitos. Kyllä se taas syppää. Mulle on kiitos. Vieläkin tulee. Onko siellä kuuki? No niin on. Sitten me ollaan valmiin. Noin, Laura kiipes sinne. Tässä mun pörrökassi vaikka tonne etupenkille. Sitten laittaa Lauran turvavyö. Taas on pettävä hetki henkeä ennen kuin lähtee ajamaan. On nää semmosia koitoksia, kun johonkin lähtee. Että... Ei hirveesti tarvi keksiä niitä oireita, että lääkärille, miltä tuntuu. Ihan helvetilliseltä. Siis tässä ei mikään terapia auta, vaan tän täytyy muuttua tän arjen sisällön niin kuin ihan täysin. Tietysti vuodenajat vähän sanelee, että sitä kun vauva syntyy, niin ei ole mitään talon lämmitystä. On nurmikon leikku. Nyt lähdetään. Takana ruuhkaa, vasemmalla ruuhkaa, oikealla ruuhkaa ja takapenkillä nukutaan. Voihan peijoo, niin kun se nyt nukahti tuo tyttö tuonne. 9 minuutin päästä se lääkäri aika. Hän nukkuu nyt niinku päikkäreitä. Tarkentaaks tää taas tänään ollenkaan? Joo. Täällä sitä olla. Wish me luck. Mä kerron kohta kuin kävi. Ihan turhaa taas valvoi. Kyllä mä oon edelleen ihan uupunut. Meidän pitää nyt mennä kiireesti kotiin, että se pannu ei sammu. Mulla loppu akku tosta blokkauskamerasta. Hieno kuu paistaa kyllä. Tultiin kotiin ja nyt äkkiä laittaa pannulle lisää puita. Mä luulen, että siellä on aika olematon hiillos tai sit se on sammunut ja siitä on melkein puolitoista tuntia. Oi tähtiä. Tähtiä. On siellä ainakin yksi tähti tuolla ja tuollakin on tähti. Mennäs katsoa. Jei! Ei tarvi sytyttää uudestaan. Puita vaan lisää. Täytyy yrittää olla sotkematta itseä, kun on parempi takki päällä. Täällä on kyllä tosi pimeä, tavallaan tosi kaunista ja pimeätä keli, en minä. Nyt me mennään sisälle ja täällä on 15 astetta pakkasta. Talo on nyt lämmin huomiseen asti, taas valoo. Mä editoin tämän videon loppuun ja kello on siis vähän yli 4. Ja nyt sitä lepoo. Ihanaa iltaa teille ja kiitos kun katsoitte video. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!